aika kiva taivas tänään. Mm. Mitä sä oikeastaan niinku edes kattelet tuolta? No mä teen sellaisia tarkkailuja tuosta taivaasta. Okei. Jotain tähtikuvion juttuja. No enemmänkin sellaisia poikkeuksia. Joo. Niin. Eihän sitä koskaan tiedä, milloin siellä sattuu jotain poikkeuksellista ilmenemään. Kiintoa vain 19. Kiintoa vain 19. Tapasin eilen tytön. Häh? Tapasin eilen tytön. Oo. Kato. Kun on päässyt mukaan peliin. Periaatteessa. No, kerro nyt kaikki. Aini. Se on se nimi. Okei. Tosi kaunis tyttö. Hirveen mukava. Harrastaa jotain sellaisia avaruusjuttuja. Ufoja ja sen semmoista. Joo. Joku skifitsiku vai? Joo. No sun onneksi. Meikäläinen tietääkin kaiken niistä. Okei. Hei, hyvä homma. Saattaa olla aika villeä tapaus. No hitto, kun mä en tiedä näistä skifi-hommista. En yhtään. Mä voisin vähän valaistaa sun. Joo. Eli lähtökohtana on Star Wars 4. Loppukohtaus. Kapteeni Spock ja Jedi-ritarit. Ne on löytänyt tähtiportin hiekkaplaneetalta. Ja nyt tää robotti R2D2PO. Sen sisältä kuoriutuu tää alien. Ja tää Spockin isä. Ja se on semmonen aikamatkava faaraa. Ja niitten pitäisi nyt päästä sinne, missä ne kyborgit on. Ne kyborgit ei päästä tuolla. Take me to your leader. Voi vittu. Aini! Aini, anteeksi. En mä tarkoittanut. Onko sulla useinkin tapana heittelätellä ihmisiä kivillä ja pilkata toisten harrastuksia? No en mä tiennyt, kun... Anteeksi, en mä tiennyt, kun tuo Heikki sanoi, että... Aini! Älä mee. Eihän mä oikeesti, kyllähän sä tiedät. En ikinä. Woo! Hyvä Mikko! Näytä sille sun hiekkamatoa!
Sinä ja sinun take me to your dinner, saatana! Tunnistamaton lentävä esine. Niin taisi olla.